Büyük üzerine böyle git. Niye esa vay. Kurkuun ryhtyy olisi teolta.
여러분. 미끄러뜨려 놨다. 에잇! 에잇!
Heittäkää pallo kentälle. Kiitos. Yeah.
Lisäksi hoitaa Peltomäki-Ruomissa järjestää joukkueen kohtumaalitilanteen lyöjä numero 4, Vilja Aalto. Come on.
lähtee etenemään lyömään tulee numero 1, Miia Vesalainen. Joo.
Se oli kolmas palo, viimeisen juoksu ja turvalle.
joten viisi yksi tilanteessa kolmanteen vuoropariin, ja kotijoukkue aloittaa lyömään. Gracias.
Se, että mikä joukkue tulee vastaan tässä ylemmässä jatkosarjassa kotijoukkuetta, niin sillä ei ole merkitystä sen suhteen, että ensimmäinen ottelu pelataan ensi maanantaina. Se ei ole kotiottelu, vaan jollakin paikkakunnalla sitten käydään joko todennäköisesti Helsingissä tai Hämeenlinnassa. Ja sen jälkeen sitten 26. päivä välittömästi juhannussaunan jälkeen, jos menee pitkäksi, niin maanantaina pelataan täällä kotikentällä. Tyttöjen superpesistä täällä Porissa pelataan. Sitä ennen kuitenkin otellaan naisten ykköspesistä heti yli huomenna torstaina. Ja sitten on superpäivä, superlauantai, kahdennoittelun päivä. Thank you.
Kaskin. Tässä kohtaa Matilolta ja hän suorittaa sen. Malli Kaskin näin käyn edestä. Pesä tyyliä. Röyksi ja Vesalainen. Ja se ei kohtaa
Kaukainen, kakko Pesälle, Hirvelä jatkaa. Yle Harkkonen hakee lukemiko.
ja sitten haavoittuu. Ja nyt numero 4. Hirja Lalonen. Hyvin kotona pallon nopea liikkeellä räpylästä heittokäteen ja heittokädestä Peltosen räpylää korvuspesälle ja siitä syntyy palo. Kolme palaa ja kotijoukkuja aloittelemaan neljättä vuoropalia. Tilanne 8-1. Kuten joku tekee vaihdon, pelaa numero 5 ja 10 valittaa paikkoja ja kirjoittaa asiasta tietoinen. Ja tällä kertaa
taitaa millään mahtua kenttään. No liikaa jotain. Thank you.
Ja sitten vastuussa kohtuutti Liksalla tarkoitti pesää sisältä tuolla salossa. Lyönnä sitten tässä kohtaa 12 juoksu takamatkalta. Siirrytään sitten lyönnä sitä neljän vuoroparin lopettavaa. Ja tosiaankin seuraava kotipeli Peitytöllä koskinen 6. päivä, kun vaan kuuntelunauksen jälkeen. Ykkös peitytottelu on yli huomenna. Aikalaan samaa porukkaa voi tulla sitten seuraavaan. Siinä pelataan ruukosarjaa. Ja tämä Peitytöjen alusarja on ollut yksinkertainen sarja. Ei kotiottelua ole neljässä ottelua. Leppäin.
Pia Tyrojoki.